Terve kaikille. Tässä tulee tämmönen niksi, eli suksiboksista reki moottorikerkan perään. Boksina on tuommoinen isohko suksiboksi, johon on laittanut jalakset alle. Tässä on roiskeläppä, että ei sohjot lennä. Kiinnitys suksiin on omavalmisteinen, samoin AESA. Jos on taitoa ja paikka, missä tehdä, niin nämä pystyy tekemään itse. Tehdasvalmisteisiakin on saatavilla. Suksina on käytetyt mäkihyppysukset, joita on vahvistanut nailon siivuilla. Sisälle boksiin mahtuu hyvin tavaraa, eväitä, pilkkivarusteita ynnä muuta. Istuimenkin on rakentanut tähän systeemiin. Istuin kiinnitetään pikajutuilla, liuutetaan kiinnikkeet kiskoon ja kiristetään kuusiokolon avaimella joka nurkalta tiukkaan. Nämä materiaalit on ostanut jostakin kierrätyskeskuksesta. Olisiko jotakin hyllytarvikkeita tai jotakin ollut, mistä on soveltanut tähän käyttöön. Istumassa istuminen on ja matkustaminen on turvallista helpolla reiteillä ja jäällä. Päälle on asentanut tämmöisen koriin, missä voi myös kuljettaa tavaroita. Ei tarvii joka kerran olla aukaisemassa esimerkiksi pilkkihommissa tuota luukkua. Tämmöinen tällä kertaa. Kiitos, kun jaksoitte katsella. Hei!